Hola, meikäläisen nimi on Jotoloks ja tervetuloa uuden videopari. Tämä video aiheena on kesäinen kännykkä vlogkari putki 30/40. Joo, vielä lähenee loppua. Joo, en yhtä pitäisi vielä kiritä kuvaamaan muutama kesäinen kännykkä vlogkari putki. Niin siksi mä teen nyt 3-4 minuutin videoina. Tai riippuu, että kuinka kauan mä jakson kuvailla, niin mennä sen mukaan. Hetken aikaa sitten taukoja. Sitten taas 4-5 jatkuu taas. Joo. Taas on niin hieno ilma. Kattokaa vaikka. Oho. Joo. Ai hassu, että nyt jo 30 jaksoa kuvattu. Se oli vaan tämä, joka äänelee videolla. Se oli tämä, joka äänelee videolla. Sitten en ajatellut mitään kaksimielisesti. Onnes mun elokuun päivät 26 sinne ehdis, vaikka se meni jo 23.40 ennen kuin se jakso oli ulkona. Onneksi ehdis tulla ennen 12. Mutta jos on moro. Tilaa kanavaa, Jontuloks. Ei mun mitään muuta.